Yeah, girls. Moikka! Mä oon Henttu. Ja mä oon Heidi. Ja tämä on Gear Girls. Tervetuloa! Mitäs me tänään tehdään? Vaihdetaan sun renkaat. Kyllä. Lähdetään vaihtamaan. Mä oon Iskan luona ja on kotimatkalla mökiltä, niin ajattelin, että otan talvirenkaat nyt tähän mun retkipakuun mukaan, niin nakataan ne tohon kyydille. Mitä vittua? Niin. Tell me why. Kato heti kun mä pidänkin jotain laitetta kädessä, niin se menee särkiin. Nyt. Noniin. Ei. Mut äsken se pyörähti. Pyörähti. Noniin. Ton verran. Mitä vittua nyt? Mä otan akun irti. Nytkö se menee? Mut tää vaan sen verran kun akku on irti. Niin. Mitä? Ota se hetkeksi loppuun. Yllätys. Ei mikään toimi ikinä. No ja tänään varsinkaan tietysti. Se tässä sitten juuri. Mut se ei varmaan pääs. Jurnuta vaan. Miksi olet siinä? Se on joku insinööri taas suunnitellut. Sanoin vielä, että kyllä ne lähtee, kun ne on ollut irti. Niin, mutta ei mun autoista irtoa. Ei ikinä. Se on jännä. Aina sanotaan, että se on jotenkin helppoa renkaiden vaihto, mutta ei se oo. Mä oon kerran katkaissut itse asiassa Pumasta pultit sisään. Aikaisemmasta hutsusta. Niin ne oli niin jumissa, se oli niin paljon paskaa välissä, että ne piti sellaisella saatanamaisella lekalla hakata tuolta ulkopuolelta, tai siis sisäpuolelta irti. Ja nyt tässä on taas ihan saatanan tiukassa. Ei ne oo vaan, että ne vaihdetaan. Kyllä mä tiedän miten ne vaihdetaan, mutta ei se käytännössä onnistu niin. Yritin yhtä pulttia tuosta takarenkasta, niin ihan yhtä jumissa. Se onkin siinä. Löysin suklaata. Ihana. Laukku rupes löytikirjasta.
Näin sen pitäisi irrota. Just, ei olisi pitänyt sanoa. Oh, just. En sano mitään. Niin. Käsipelillä. No. Nyt se on. Nyt se on. Kokonaan suola. Ja juuri sitten. Ja muus. Ja tälläkin kun ei tiedä missä erämaassa sitä on, niin... Niin kyllä se huomattiin tossa. Niin. Oli aika hurjaa välillä. Niin se on ihan mukava, että on tuommoinen. Ei kenttää. Ei ihmisiä. Orja vai? Onhan tuolla alla se vararengas, mutta se on kyllä niin tiukassa siellä, että en tiedä millä sen sieltä saisi, jos paniikki tulisi. Ja paskaksi. Niin. Nyt mä en nosta niin korkealle, mun ei tarvitse tätä rengasta nostaa niin paljon. No siinä on, se on ilmassa. Missä se heikos? Eikö se taas olla rengashuone? Kyllä tää nyt. En tiedä. En mä tiedä kans. Aina vaan vittuilee meille. Niin, varsinkin tämmöisenä päivänä. Niin. Niin. Muutenkin rankkaa. Just. Tää nyt kuule yhtään ala. Mulla ei ole niin. Joo. Tää on vitu tiukassa. Haluatko? Sitten mä olin vaan heikko.
perse kastui, niin vaihoin housut. Sitten meillä olisi myynnissä tämmöisillä kultaisilla hienoilla vanteilla, vähän kärsineet, mutta käyttökelpoiset, hyvillä renkailla, kesärenkailla. Tämmöiset, onko nämä nyt 17-tuumaiset renkaat. Että jos tuota kiinnostaa edullisesti saada sellaiset, niin laittakaa sähköpostia geargirlsfin@gmail.com. En mä tiedä näistä mitään. Mutta ne on myynnissä myös. Joo. Et siitä saa jos Lähtee mukaan, jos tarvii. Kotiin tultu ja sauna päälle, niin ai että, ruokauunissa kyllä elämä hymyilee. Tykkää, seuraa, laita kommenttia. Nähdään seuraavassa videossa. Heippa! Yeah, girls.